Päästiin lataille akkuja ja syömään vähän se jotakin pikkupurtavaa ja maksamaan vuokra. Aivan hirveä kooma päällä. En tiedä mistä johtuu. Pitäisikö ehkä uimassa, mutta meillä kummallakaan pyyhkeitä. Joo, soittelin iskelle ja pidettiin nopea kriisipalaveri, että mitä tehdään, kun tammukoita niin ei oikein pysty repimään tuolta ylös, niin lähdetään ajelemaan pikkasen leville päin semmoselle Kapsajoelle ja sieltä kuulemma saa vähän kaikennäköistä fisua, niin todennäköisesti yövytästi siinä. Joo, tehtiin semmonen pelimiehen ratkaisu, että nyt kun ajettiin vahingossa tuosta Kapsajoelta muutenkin ohi, niin jatkettiin vaan samaa tietä sitten levielle asti. Käytiin nopeaa suihkussa ja haettiin kaupasta ketsuppia muun muassa. Joo. Ja meikä haki pitkät housut ja nyt jatketaan. Sanois. Mulla on silkkiset släbärit, mikä on aika... Onneksi on hyvä kuski. Ja vielä parempi auto. Ossi, olematon nälkätunalla. Jos et tiedä, niin anna se olla. Joo, molemmissa paikoissa missä käytiin, tai mitä oli vaihtoehto, niin niissä oli karavaaniporukkaa. Ja silleen niin kuin henkilökohtaisesti, jos menen telttailemaan ja kalastamaan, niin en halua olla karavaanareiden kanssa niin kuin lähekkäin. Haluan olla omassa rauhassa. Niin nyt käppäillään tätä autotietä pitkin. Tuossa pitäisi olla, tai tää tie loppuu johonkin kohti. Katsotaan, että olisiko siinä meillä joku mesta, missä voisi olla rauhassa esim. Eilenkin oli telttailijoita ihan siinä meidän tuvan vieressä, niin kyllä se vie silleen vähän niinku omanlaista fiilistä pois. En tiedä, toivottavasti ole ketään. Löytyi ihan kiva näköinen spotti, mutta niin kuin näkyy, niin tuossa ei kyllä paljon virveli. Niin matala tosi tilanne on katala. Jos me kallaa halutaan saada, niin tää on paskapaikka. Jos me halutaan chillata nätissä paikassa, niin tää on hyvä paikka. Onkohan tuolla pidemmällä yhtään syvempää? Koska ei jaksa olla silleen toimettomaan. Mitä oot mieltä? No, tähän radikaaleja ratkaisuja. Joko jäähän tähän. Sitten kävellään ympäri jokea yö. Tai sitten pistetään tankki täyteen ja lähdetään Pyssykylään. Siltä mä ainakin tiedän semmosen mestaan, että ei tarvitse laittaa haavivettä. It's a fish! Suunnitelmat ovat muuttuneet jälleen kerran. Vaihdetaan mestaa. Täällä on varmaan semmonen 30-40 minuuttia sinne, mutta se on kyllä sitten niin perseessä se mesta, että siellä jos tulee ihminen vastaan, niin meikä on valmis luovuttamaan tämän meidän pohjoisen reissun suhteen aivan täysin. Mutta toivotaan, että siellä ei oo ketään. Ja mahdollisesti voi mennä sinne mökillekin yöksi sitten. Vai olla teltassa tai sitten mökissä, jompikumpi. Niin se nyt te vastaavat mökille. Niin. Näin pidät hyttyset loitolla. Tölökki, laita se puoliksi. Joo. Laita kynttilän palaamaan. Joo, se tiputetaan tuonne. Tuota päälle. Sitten termosellista tämmösiä myrkkyjuttuja päälle. Tuommoinen päälle. Sitten tuo alkaa savuttaa tuossa pikkuhiljaa. Ei tiikat, katoo. Riittääkö tuo? Kyllä se ainakin nuudeleilla riittää. No kun mäkin haluaisin syödä. Se tulee kyllä ihan intti ajat mieleen, kun tehtiin aina metässä tälleen ruoka. Pisaraakaan emme sitten hutti. Mä oon jumalauta keittänyt puoli viikkoa. Tommosta. Sitten on tuolla 10 minuuttia. Meikä laitetaan pikkasen ehkä liikaa. On katsoa termoselle jotenkin ihan huolella jotenkin myrkkyä. Ei tässä enää yhtään. No kaasuhan maksaa ihan perkeleesti. Oikeesti? Joo. Mutta nuo laput, ne ei maksa yhtään mitään. Niin meikälle opetettiin tämmönen kikka täällä, että kun ne kaasutkin loppuu vielä aika hätääseen, niin pistät vaan kynttilän tuonne tyhjään tölkkiin ja lappu päälle, niin homma toimii niinku... Junan vessa. No, jopa paremmin. Tämän näköistä tästä tuli. Tää on kyllä ihan hyvä makuinen, mutta jos miettii, että nää maksaa joku 12 € vai mitäkään nää on, niin kyllä kuulostaa meikän korvaa aika pahalle. Tuo maksaa kuitenkin se 60 senttiä. Ja tuo nuudelit toimii oikeastaan aina. Varsinkin näissä paisit. Mieti. Kuka on valita ihan mistä vaan, missä syödä. Ollaan keskellä jotakin tänään mönkiä polkua. Mutta tällais maisemaa vaikka muille jakka. Mutta silloin kun nälkä tulee, niin silloin syy. Ei jumala. Ja luulen, että olet siinä Dalmantialais-elokuvassa. Ja taas mennään! Meillä ei ole muuten suolaa mukaan, tarvittais sitä. En mä tiedä, jos mä saan se kala, niin sit eikö se sama tehdä siellä tepasta?
On, mutta säilys paremmin. Ismeli huuta. Älä huu. Ei jaksa kuunnella. No. Ei jaksa. Yhdesti. Ossi! Joo, mä ajattelin, että tää matka olisi jotain kilsaa, 1,5 kilsaa, mutta tää on varmaan lähemmäs 3-4 kilsaa, mitä me lähdetään rämpimään tässä. Ja täällä on ihan perkeleesti vielä itikoita. Ossi katos metsään vääntämään kaggaa. Hän halusi yksityisyyttä, niin meikä lähti kävelemään eteenpäin, mutta kello on nyt about 7, niin musta tuntuu, että meillä menee niinku aivan törkeän myöhään täällä. Koska tää kävely tulee kestämään ainakin yli tunnin. Voi voi, mihin sitä ollaan lähetty. Tuma on jees. Rämmitään suolaa vittu. Nyt ollaan lähellä. Tää on tuon metään takana tuolla. No niin, aletaan nakkelemaan niin kun nää itikat syömät elävältä. Hyvä tää enteille toinen heitto. Ahven kiinni, se nyt pääsi tippumaan sen tuon. Kyllä se sitä pääsi. No. Mutta joo, on ainakin syönnillä. Nyt vaan sitten isompia kuin eilen, kiitos. Auki tällä kertaa. On kyllä vähän pieni. Lähtee luontoon takaisin tämäkin. Harri, iso metsä. Harri, iso metsä. Tuo on kyllä kova. Pitäis olla vain 30 senttinen. Onhan se nyt helvetti näin. On toki on kyllä hieno kala. Oh. Joo, no niin, päästäpä menemään se ja jatketaan. Isompia vaan. Heti seuraava heitto ja nyt tuli ruokaa. Nyt tuli ruokaa pöytään. Antti Ahven! Tuo on kyllä hyvän koko. Niin on. Kato tätä selkää. Moi. Ossi tässä terve. Tulimme kalastamaan. Mikä se on se Harri Ollila? Suomen Joopoin mäkihyppäjä nykäisen jälkeen. Sain yhden Harrin, mutta sen jälkeen Hiihtoliitto päätti, että laitetaan siimat solomuun. Se on ikisolomussa. Se on vähän niinku Lapin maa ikiroudassa. Tai Raksilaan pyhättää. Mä en tiedä saako tätä kuvata, mutta Suomen kansallisvitun lintu nylettynä aivan paskaksi. Siis toistan, aivan paskaksi. Täällä on varmaan joku mäyrä vittu, se on kohta akillesjänteessä kiinni. Kato siitä, tuohon vaahtoon. Aika likainen. Harri, iso metsä. Ihan todella pieni hauki. Onpa niinku suloinen. No en tiedä. Tosi pieni. Ahven. Ei vittu pääs irti. No niin, ja se pääsi irti. Oli iso näköinen. Heittämällä isoa mitä sanoo Kise. Heittämällä isoa mitä meillä on ollut. Eikö heittänyt tässä 2 kertaa vai 2 kertaa? Mitä ei kuule? 2 kertaa heittänyt tästä ja 2 kertaa ottanut kiinni. Sinne Broidiin vittu. Kolmas heitto ja 3 kertaa kiinni. Vittu, nyt on kyllä niin kyllä siivota ennen. Miten me jos voi saa kallaa oikeesti? Meikä virvilee jossakin 7 solmussa ja äijä viskoo puuhun. Kertoo, että miten hyvin on syönnillä. Näitä sääskiä on näitä on paljon. Ei jumala. No niin, tilannekatsaus. Kato se tippu maahan. Kuitenkin siimat meni poikki. Uistin säily. Hyvä, ei tarvitse lähteä kiipeilemään. Tää ottaa vähän takapakkia tää meidän homma. Kannattiin puukolla vähän tänne solomut poikki. Kaikista nopea. Hetkinen, Ossi saa virvelin kuntoon ja sinne lähtää ihan hirveä jätky. Jumalauta, mä kyllä nyt saa peraaminen käynnissä, että varmaan näkyykin. Jäi aivan tuohon vihkoon. Mitä nyt olette? Varmaan joku kiloinen, vähän reilu. Arreilukilo. Hyvin tulee kyllä piruuvia ja kallaa. Ei oo kyllä tullut kuin 3 ruoka-ahventa vasta, mutta on se paremmin kuin viimeksi. Mä voitais jatkaa tästä eteenpäin. Tällähän ne oikein kalamiehet ottaa suoraan käyn. Se lähti. Lähtikö? Lähti. Hyvä vaan. Oliko edes hyvän kokoinen? Oli se aika saman kokoinen. Joo. Haukia. Kyllähän näitä tulee ihan niinku jatkuvalla syötöllä. Vähän vaan kokoa lisää. Se on ollut kyllä tämä reissu-ongelma. Aivan jatkuvasti. Kala on syönnillä, mutta niin on kyllä piruuvia ja hyttysetkin. Näitä on siis... Tää mäkäräisiä on jopa enemmän, mutta koko ajan jotkut pikkupaskia hyrrää tässä ympärillä. Ja meillä loppuu offi. Tää oli alku ihan ok vielä, mutta nyt ne alkaa tulla sen verran iholle, että alkaa syömään miestä. Jos jotain kiinnostaa, niin heitellään lotoilla. Koko reissu ollaan varmaan heitelty lotoilla.
Tässä on meidän final... Saatana kun mä ensin levitä tänne vitu jorpa. Final Destination. Ossi otti aivan järkyttävä. Tuo on ottanut pikkasen niinku mahaa tuo kamera. Näytä. Fädi! On kyllä hieno. Come on. No niin, ei mitään, laitetaan säkkiin vaan. Näitä tulee ihan jatkuvalla sijoitella. Ossilla on yksi, meikällä on yksi. Hän oli ehkä vähän liian pieni meille, mutta Ossi otti taas ruokakalaan tuosta. On kyllä hieno, on kyllä hieno. Vaikka onkin... Laitetaan ihan perkeleesti. Aivan. Vaikka mä jonkun verran oon tottunut näihin kämäreisiin, mitä nämä nyt on. Ja hyttysiin, näitä on ihan perkeleesti. Näkyykö se kamerassa, mitä hyrrää joka? Saakeli. Onhan se kalastaminen, se on mukavan näköistä, mutta sitten jos tuo myös tämä puoli, rämmitään niinku röllit metässä, niin 50-60. Jos on helppoa, niin se ei ole kivaa. Jos on kivaa, niin se ei varmasti ole helppoa. Nilikka poikki. Kyse on koulu. Matkaa kotiin noin 4500 kilometriä. Pystytkö näin kävelemään? No suden kuopat, ne on pahoja. Viimeinen heitto tälle päivään. Anna kaikki. Älä välitä mistään, mikä tulee öttiäiseen vastaan. Alkaa tuuli yltyä. Kohtaan täällä voisi olla ihan hyväkin sää. Ei sieltä mitään. Mutta oli kyllä ihan hyvät ahveapajat tossa aikaisemmin, niin meillä on pussi täynnä niitä. Oli kyllä ihan cheat code. Heitettiin vaan tälleen näin. Tommosia 4 metrin heittoja. Joka toinen kerta kiinni. Jep, joka toisella säppi. Lähdetään tekemään niitä ahveja. Let's go. No niin. Jätämme joemme jälkeen 30:10. Katsotaan, sen jälkeen lähdetään rämpimään ensin läpi pienen suon. Sen jälkeen tullaan poroaitaan ja sitä menee ehkä joku kilsa. Ja sen jälkeen mönkiä polulle, joka onkin vähän pitempi siivu. Mutta ei mitään, hei. Tervetuloa messiin. Lähdetään katsoa, mitä tää homma näyttää. Erikoiskokemme on saapunut suo-osuudelle. Kiiskisellä on loistava vauhti päällä. Jopa päätä huimaava. Hän ei pelkää polkea hilloja eikä puolukoita. Jouduin ottamaan valitettavasti muutaman askeleen turvaväliä, sillä ukko kohteli mua niinku tiikeri kohtelee mikä maan ihata. Lävättelee koivuoksia naamalle minkä kerkeää. Oot ihan paholainen oikeesti. No niin. Suo-osuus on käyty läpi. Hyppäämme juuri poroajan sisälle. Tästä on mennyt joku isompi karju vissiin läpi joskus, mutta No niin, erikoiskokemme jatkuu siis. Olemme poroaita eralla. Ja kello on tällä hetkellä vasta 5:01. Vittu me tultiin nopeaa tuo suo-osuus. No niin, olemme saapuneet Mönkiä-osuudelle. Eli olemme siis mönkijöiden omistamalla tiellä. Kyllä. Ja tämä on meidän matkamme pisin tie niin sanotusti. Tai pisin jakso. Heittämällä ja raskain myös. Koska olen jo nyt läpimärkä hiestä. Ja oikeastaan ei kiinnostaisi kävellä pätkääkään tällä hetkellä tätä Mönkiä-osuutta. Asteikolla 1-4. Kuinka paljon odotat sitä, että saat lyödä auton oven kiinni, etkä kuule ininää? 3,5. 3,5. Aina voisi mennä huonommin. Loistava aseen. Haluatko lähteä terveisiä kotiin tai vastaavanlaista juttua? Jumalan terve kämpeleeseen kaikille. Kemptoni! Joo, kyllä se Ossi todella paljon kuvailee itseään luontoliikunnan ohjaajaksi, mutta nytkin kyllä nähtiin, että ei tässä jatkista oikeasti yhtään mihinkään. Siis tuo roikkuu meikän persessä koko aika, eikä saa yhtään niinku rauhaa. Se on ärsyttävän tekemään helvetin itikas. Mulla on oikeasti mennyt ihan jummiin. En mä jaksa enää sekuntiakaan. Joo, pakko sanoa, että Suomen ajokoira on tosi tuttu laji. Ja mä en tiedä mikä siinä on, mutta varsinkin eilen Kiiskisen hanuri näytti niinku persikalta, niin mä oon lähtenyt sitä kohti vetämään. Ehkä vähän liiankin lujasti, mutta luonnossa täällä on tilaa kaikille, niin eikä me jatketa hyvällä posilla. Jos näet tällaisen merkin, se ei tarkoita sitä, että et ole tervetullut tai tulet kuolemaan, vaan se tarkoittaa sitä, että moottorikelkkareitti menee tässä vieressä. Kiitos ja infosta, moi. Keittäjä kutsuu. Olemme kotimatkalla. Kyllä. Mitäs meillä on tänään lautasella? Jos voidaan savustaa, niin savustetaan. Jos voidaan loimuttaa, no sitähän me voidaan ainakin tehdä. Jep. Mäkä haluaisin tehdä pannulla. Mä haluaisin tehdä savustamalla, pannulla ja loimuttamalla.
meillä on kuitenkin sen verran kallaa, että kaikkea voidaan kyllä tehdä. Alright. Triple H keittiö kutsu. Savustuspönttö löytyi, loimutuspaikka löytyi. Meillä on kaikki mitä tarvitaan. Paitsi halukkaita peraamaan nuo loput ahavedet. Aika poteessa. Mikä? Siinä on tämän päivän saalis. Siinä on tämän illan maisemat. On kyllä aika sairaan näköinen. Ja tämän illan teurasta. Joo, kyllä me nyt päädyttiin siihen, että laitetaan vaan savustuspönttö suoraan tulille, ettei aleta liikaa kikkailemaan. Savusauna, se on hyvä aina. Vähän suolaa, pikkusen sokeria, leppäpurua. 30 min saa irtoa. Otetaan ne suolat sitten vekeen, kun mä oon ready. Joo, sauna on lämmin. Voiko tämän parempaa olla? No, aivan hullu. Kopaata varo, sulla murtuu sormi. Ai! Voitko sanoa, että oli täysin mun syy, että mä unohdettiin nää? Voin. Voit? Voin. Mä oot ite ollut mukana tässä hommassa ihan yhtä lailla. Kattokaa tää. Tää on klöntti pelkästään suolaa. No. Oiko tuo suola olisi pitänyt poistaa se? Tää oli meidän iltapala. Contacting radio tower. Me piti tehdä fisua, mutta me tehtiin Halloween. Tää on ihan hyvä. Joo. Tämmönen setti tällä kertaa. Kello varmaan lähentelee 3. Eikä aivan loppu. Ossi vielä kalastelee tuolla. Mut joo, tuli ihan kivan näköiset perit meille. Tosta saa vielä pressua alas pimennysverhoksi, niin eiköhän täällä nuku ihan hyvin, vaikka aurinko alkoi jo nousee. Lähdetäänkö me Simerokki? Laavussa nukuttu yö. Cyberrock! Varmaan 8 tuntia nukuin. Heräsin pari kertaa. Välillä oli kuuma, välillä oli kylmä. Muuta aika jees. Teos. Meikä tappaanko 60 äsken? Kiva kun oot tappanut niitä, kun meikällä ei tullut niitä melkein ollenkaan. Ehkä 2 maksimissa. Mutta hei, lähdetäänkö tänään Simerockiin? Äkkiä äkeen käänny. Lappireissu megafestareissa. Pitää laittaa harkintaa. Katsotaan mitä keksitään seuraavaksi. Joo, aletaan laittaa Polosenkaan paikkoja parempaan kuntoon ja herran jumala mitkä silmäpussit. On kyllä jätkä nukkunut hyvin. Joo, aletaan laittaa paikat minttiin ja lähdetään kohti uusia seikkailuja. En tiedä jatkuuko meidän pohjaisen kiertue vielä videoiden muodossa, mutta toivottavasti jatkuu. Mä en tiedä mitä tehdään. Katsotaan. Tilaa kanava, jos oot joskus saanut haue kalastamalla ja tykkää videosta, jos oot syönyt joskus ahventa. Siinäpä ne, moro! Positiivista tässä reissussa on ollut se, että ei oo perkele imuriin tarvinnut koskia. 25 mennyt nappiin, tehnyt massia, se on just niin. Ollut kaikkea vähän vaikee, tässä vaiheessa pysy suskii. Mä oon just se, mitä loit musta.